Olemme Sotungin kultapojat ja olemme tämän viikon aikana tutkineet 3 eri urheilulajia, miten ne ovat muuttuneet näiden vuosien aikana. Ensimmäisenä tutkimme jalkapalloa, miten potkutekniikka, varusteet ja pallon potkaisupituus ovat muuttuneet näiden vuosien aikana. Nauttikaa esityksestä. Tässä edessä me näemme vanhan ajan jalkapalloilijan. Hänellä on kädessään vanhan ajan nahkakuula, Beckenbauer-tyyliset sortsit jalassa, syntit, jotka ovat alhaalla ja isot, ja sukot ovat myös puolitangossa. Hänellä on myös jalassaan kengurun nahkaiset nappulakengät. Edessä me näemme nykyaikaisen tulevaisuuden jalkapallopelaajan. Hänellä on kädessään uusimmalla teknologialla varustettu pallo, joka on tehty tekokuidusta. Jalassaan hänellä on juuri sopivan kokoiset sortsit ja synnit ovat vedetty hieman ylemmäksi paremman pallokosketuksen saamiseksi. Jalassaan hänellä on uusinta tekokuitukenkää jalassa, jotka painavat vain muutama 100 grammaa. So loud, you gon' have to scream. Hopeinen kolo merelle siltaa. Shake that bottle and make it. Röperiin mä kaipaan niin. Hei, seuraavaksi tutkimme pikajuoksun, miten se on muuttunut näiden vuosikymmenten aikana. 1952 kesäolympialaisissa 100 metrin ennätys oli 10.40. Nykyään se on hallussa Usain Boltilla ajalla 9.58. Eli siitä huomaamme, kuinka juoksutekniikka ja nopeus on kehittynyt melkein sekunnilla. Ja edessä me näemme muinaisen barbaarin taistelijan suoraan Ateenan olympialaisista. Hänellä on yllään. Hänellä ei ole mitään yllään, koska se oli perinne juostelman vaatteita ilmanvaihdotuksen takia. Ja edessä me näemme nykyajan, tulevaisuuden pikajuoksijan. Hänellä on yllään ihoakin kireämmät trikoot. Kaulassa roikkuu isot bling bling korut naisten vuoksi. Ja jalassaan hänellä on höyhentäkin kevyemmät pikajuoksukengät terävillä piikeillä. Hei! Kolmanneksi tutkimme uintia, kuinka uinti on muuttunut näiden vuosien aikana. Varustus ja uintitekniikka. Ja kun ennen uitiin luonnon vesistöissä ja järvissä, ja nykyään ihmiset menevät uimahalleihin tuntemaan kloorin lämpöä. Very nice!